terve. Tehdäänpäs nyt semmoista vähän niin kuin leivän päälle jotain. Siis mun on vaikea keksiä tälle yhtään mitään nimeä, mutta tää on niin kuin, mä löysin tämmöisen reseptin vaan tuolta netistä ja tähän tulee sitten, sotketaan kaikkia. Tässä on niin kuin tonnikalaa, pari purkkia. No, mä tein tuplamäärän, mitä siinä reseptissä oli, että siinä oli vain yksi, niin lasketaan kaikki tuplaksi. Niin sitten siihen tulee niin kuin oliivia pilkottuna. Ostin sitten valmiiksi pilkottua, kun on laiska. Sitten siihen tulee kurkkua pilkottuna. Ostin sitäkin sitten valmiiksi pilkottuna. Sitten siihen tulee, mä ostin siliaiolia, että majoneesia, mutta siihen voi laittaa tietysti mitä haluaa. Sitten siihen tulee sinappia, sillä oli dionisinappia, mutta enpä sitten, ajattelin pistää normaalia. Sitten tämmöistä kuin Worcestershiresoosia, niin kuin kastiketta. Mä en ole mielestäni koskaan maistanut sillä lailla. Sitten siihen tulee tietysti sipuli pilkottuna ja sitten tulee raastettuna 5 kananmunaa. Tai siinä oli kyllä 2 ja 4, mutta mä panin vielä 1 lisää, kun mä teen tuplat. Niin se oli kai, ne pitää raastaa, mutta mä ajattelin tällä kananmunaleikkurilla niin pilkkoon ja taas laiskuuttaa. Niin sitten siihen tulee persiljaa. Sitten suolaa ja sitten oli mustapippuria, mutta kun tuossa on kerran tonnikalaa, niin mä laitan kalan sitruunapippuria. Se niin kuin sopii ja sitten leivän kanssa, niin siihen leivän väliin tulee niin kuin tätä salattia. Että tämmöiset oli niin kuin nämä jutut. Ja mä oikeasti, niin mulla ei ole koskaan ollut tämmöistä, niin en tiedä yhtään, tätä piti laittaa ihan kai joku muutama tippa, mutta mitä tässä on niin kuin. Mä oikeasti niin maistan ihan pikkasen, on pakko, että minkä makusta tää on, koska tää, ai niin, tätä piti ravistaa ensin, siis tää ei oo mitään ärjyä eikä muuta, ettei tää on niin kuin siljuttua, mutta sitten oli ihan muutama tippa, kun tuohon laitettiin. No ei tää aika kauheasti etikalle tuoksu. Tää on hyvää. Kas kun mulla on tämmönen jäänyt väliin niin kuin mausteista. Mutta ei mitään, aletaan sotkeen. Sitten mä pistän tästä vähän näitä sivuun, niin saadaan tilaa. Tai ensin voitaisiin tietysti niin kun katan noi tonnikalat tohon. Ja mä sen verran jo aukasin näitä, että mä kadoin vedet pois näistä, kun ostin sitten tietysti hiutaleena laiskuuttani taas. Se oli siinä. Mitäs seuraavaksi voisi sitten vaikka pilkkoa toi sipulia? Mullahan olisi tuolla toi sormia säästää, mutta saadaan jotain jännitystä videolla, että säilyykö sormet vai ei. Noin, vähän rupesi itkettää, mutta säästi sormet ja kyllä noi aika pieneksi nyt tuli, että pistetään tänne sitten. Katsotaan, kuinka tämä onnistuu, kun paljon on lattialla. Harminaista kyllä ei yhtään. Sitten vaan tästä nämä kananmunat, kai mä pilkon nämä tuolla leikkurilla, kun nämä on kai semmosia nämä parin euron leikkurit. Siis mä en monta kertaa tää käyttänyt, niin nämä on ihan kohta entinen. Mutta katsotaas nyt, eiköhän nää tarpeeksi pieneksi tuu. Nyt sitten jännätään, kestääkö tää
kaikki viisi kana. Joo, täältä se jäi sitten jo tonne jumiin. Nämä on kyllä siis... Miksei näitäkin voi tehdä semmosia, mitkä oikeasti niin kuin kestäisi ja toimisi. Sitten ensin näin ja sitten pistetään näin päin, niin eiköhän tää tästä tuu aika silppua. Jos ei tuu, niin sitten mä kaivan raastimen esiin. Minun ei tähän palaa kyllä hermot. Joo. Siis nää on semmosia, että ei kiitos, haetaan raastin. Katsotaan nyt sitten kuinka käy, että onko nää tarpeeksi kovia sitten raastamiseen, että siinä on sekin juttu. Ja sit tietysti sormivaara. Siinä oli, että karheella. No niin, mä en ymmärrä sitten, että miksi mä raastin tätä käsin, kun mulla olisi ollut toi sähköinen raasti justiinsa. Mutta kyllä tästä nyt aika hienoa tuli. Sekoitetaan nää ne sitten tänne. Olihan tuossa äsken kyllä se jännitys, että raastanko mä sormenikin. Sitten pistetään tosta niin kuin näitä oliiveja sinne. Otetaan sillä lusikalla ne, ettei tuu tuota lientä. Siinä oli niin kuin 6 oliivia, mutta kun tää on tuplasti isompi ja aina vähän turpovaihe päällä, niin pannaan onniarvioon nyt tästä. Kun tähän sit sen mukaan pitäisi tulla 12, niin minusta tuntuu, että tässä tulee kohta tää purkillinen. Laitamme kannenkin ennen kuin tää on pitkin lattioita. No, jäi sinne vielä. Sitten laitetaan tätä. No niin, justiin. Tätä mä tarkoitin, kun mä puhuin, että lattialla. Otetaan tuohon isompi lusikka, niin ei tuu lientä. Eiköhän tuossa ala olla sillä sopivasti. Mitäs tässä oli, kun 4 kurkkua, ne painaa ehkä 100 grammaa kipale, niin... No, tässä on 230 grammaa sisältö, ettei tätä ainakaan tässä liikaa. Nyt äkkiä kansi kiittää sen, niin kuin pitkin mäkiä. Nyt sitten vaan sekoitellaan. Tää on sellainen perheellisen kulho meidän. Niin. Paitsi mulla se voi olla tämmönen ihan yksinäiselle sopiva, kun vaan yksin kotona. Muistetaan vähän, onko tässä tarpeeksi suolaa täyttä sitruunapippuria. On sillä lailla sopivasti. Sitten siinä oli ruokalusikallinen sinappia, mutta pistetään nyt No niin. Olisiko tuossa nyt pari ruokalusikallista? Mä en piti kauheasti laittaa tätä, ettei sekoo maku, kun tää on aika väkevää. Sitten tätä siliaa ei ollut ja siinä oli normaalia kyllä majoneesia, mutta mä en laita siliä, sitä oli kans joku, olisiko sitä ollut, no pannaan vähän vielä, mutta se vaan, että kun tää on siliä, ettei se vie sitten sitä koko makua. Maistetaan nyt vähän sitten, kun tätä on sekoiteltu, että tuliko liikaa vai tarviiko alkaa tehdä uusiksi. Ei tullut liikaa. Tätä oli sitten joku puoli teelusikallista, että... Mutta kun tää ei ollut mun mielestä mitään hirveän niin kuin... Ärjyä, niin katsotaan, mä pistän ihan
pistetään tuota teelusikallinen sitä sekoittain tuonne. Ei pistetä enempää, ei anneta turbovaihteen määrätä, koska tota, jos siitä tulee liian etikkaista, niin ei sekään ole hyvää. Siksi mä tein tätä tuplamäärä, kun loppujen lopuksi ei viitti ihan pientä määrää, kun tämä kuitenkin näytti silloin siinä reseptissä, vaikutti hyvältä, niin tekee saman tien enemmän kerralla, kun hän tämä jääkaupissa säilyy. Niin mä sitten laitan persillä tänne. Ei muuta kuin leikellään tästä sitten joukkoon. Eiköhän toi nyt riitä. Ei saa laittaa kyllä tämän kaikki, mitä mä nyt säästelen. No, nyt on ainakin sitten reilusta, joukko reilusti. Kyllä tää tänne kun sekoittaa, niin. Maistetaan vähän sitten, onko tässä tota borsesteria liikaa. Ei oo. Ihan sillä lailla sopivasti. Tulee nyt, kun mä en tiedä minkä makusta se on, kun mä maistoin, niin. Mutta kun mä mietin just tätä, kun tää on leivän päällä, niin tätä syö. Ihan kyllä tämmösenäänkin. Tää on ihan salaatistakin, mutta tehdään nyt niin kuin reseptissä käskettiin ja maistetaan leivän kanssa. Koitetaan nyt sitten, mulla on tämmönen ohkainen sämpylä vaan, mutta siinä oli niin kuin halkaistu patonkin väliin niin kuin laitettu tätä, eli semmoinen vähän niin kuin ne on ne valmiiksi eväsleivät ja muuta, että tämä on vähän sen tyyppinen, mutta sanotaanko, että tämä varmaan niin kuin makkara poittaa aina leivän päällä. Tänne sitten tota, laitetaan hiukan tätä majoneesia ensin. Noin. Ja sitten se tota, levitellään tänne. Tänne sitten. Kai tää on niin onnettoman kokoinen sämpylä, että kyllä tää majoneesia saa olla vähän enemmän. No niin, nyt sieltä sitten tuli sitä oikein. No, ja sitten tänne laitetaan salaatinlehti väliin. Taas noita kantoja pois vähän, että mahtuu sitten tuota täytettäkin. Sinne sitä ja sitten tota sinne väliin. Noin. Tonne ne vähän jäi noin salaatit, kun niiden pitäisi hienosti tuossa niin kuin siinä reseptin kuvassa niin näkyä sillä lailla, mutta maistetaan nyt sitten. Hyvä. Laitetaan vähän enemmän täytettä vielä tuonne. Ikuisen turpovaihe. En mä rupea, se tulee vielä sieltä pitkin naamaa. Tämä olisi niin kuin sillä vierastarjottavanakin hyvää siinä. Ajatellaan, että tekisi tuommoisia vähän pyörempiä sämpylöitä ja laittaisi tätä väliin. Tai sitä. Toi menee kyllä ihan tommosenaankin, että ei välttämättä leipää tarvi. Tää on kyllä hyvää. Ei voi mitään siis, eikä ole niin kuin monimutkaiset aineet. Maistetaan sit tumman leivän kanssa, niin tota, tää oli niin kuin halkastu, mutta en mä rupea kikkailemaan näillä hampailla, niin kun tommonen pehmeä vielä meni mukavasti, mutta miltä tämä maistuu niinku tumman leivän kanssa? Tuosta vähän sitten majoo. Pistetään sitten tästä näitä salaatinlehtiä vähän siihen päälle. Noi. Ja sitten tätä. Tuosta ihan vaan tuollain puolen metrin kerros.
maistetaan tosiaan, että miltä tää on, millaista on niinku tumman leivän kanssa. Valesta leivästä niinku ei tule kauheasti sitä leivän makua. Tästä tulee, kun tää on aika tummaa tää leipä, niin tästä tulee se leivän maku vähän enemmän, mutta kyllä tää niinku sopii tämänkin kanssa. Kyllä tää ihan maukasta on. Täytyy ottaa ihan pelkästään tuosta vähän vielä ja syödä, kun tosiaan toi konsertelin kastike, niin se on uutta mulle, niin se antaa kumminkin tähän vielä sillain semmoista vähän erilaista makua. Kyllä mä suosittelen kokeilemaan, kun tää ihan maukasta, jos vaan tykkää tämän tyyppisistä, niin kyllä tää mulla silloin jatkoon menee ja varmaan ihan tommosenaankin. Saatan tehdä, että syöt ilman leipääkin, mutta no, ei sillä ole merkitystä, mutta kyllä tosiaan, niin kyllä tämä ihan hyvä resepti oli. Siinä mielessä, että mennään jatkoon ja suosittelen kokeilemaan. Mutta ei tässä sitten taas tän enempää tällä kertaa. Kiitos kun katsoitte ja palataan seuraavien videoiden parissa ja ajattelen taas muuta kuin morjens. Asyhän mä noin lopuksi.